Tervehdys! Jos tästä kelistä nyt pitää jotain hyvää hakea, niin tänä talvena on opittu sanomaan, että nythän on oikein mainio energiasää. Tässä on taas saatu sydän syrjällään jännittää, että kaatuuko hallitus omiin translakeihinsa ennen kuin oppositio ehtii kaatamaan sen julkiseen velkaan. Nythän on asiat kuitenkin sillä tavoin, että jos hallitus nyt sattuisi syystä tai toisesta vaikka ensi viikolla kaatumaan, niin siitä seuraisi, että maassa järjestettäisiin eduskuntavaalit huhtikuun toisena päivänä, jolloin ne tietysti järjestetään joka tapauksessa muutenkin, joten maksaako se nyt enää tässä niin paljon vaivaa sen kaatelemisen kanssa. Vaalikentillä kuitenkin näyttää olevan jo täys rähinä päällä ja pääministeri Sanna Marin, SDP:n puheenjohtaja, otti jo puheeksi vuorineuvosten tai tamperelaisittain tietysti vuorineuvosten verot. Ja aina valpas media heti löysikin jostain vuorineuvoksen, jolle verojen jälkeen jää kuukaudessa eläkkeestä käteen vain vaatimattomat 26 000 euroa. Toinen Marinin piikki osui perussuomalaisiin, joita Marin epäilee tai nimittelee rasistiseksi puolueeksi. Ja tiettävästi perussuomalaisissa nyt, kun SDP puolestaan kolkuttelee ainakin täällä pääkaupunkiseudulla ovia tai pimputtelee ovikelloja, niin perussuomalaisissa laaditaan jo ohjetta demarin kohtaamiseen. Miten toimia, kun demari ilmestyy koti ovelle. Palkkaneuvottelut puolestaan siirtyivät valtakunnan sovittelijan toimistoon, kuten monesti ennenkin, kun kuukausien jähnäämisen jälkeen ei saada tulosta aikaa. Tälläkin kertaa palkoissa olivat auki enää palkankorotusten taso, muoto ja ajoitus. Tämmöiset pikkujutut, mutta ehkä ne siitä sitten ratkeavat. Länsi pohtii parhaillaan Saksan Rammsteinissa, miten lisätä tai jatkaa Ukrainalle kohdistettavaa aseapua. Asiahan ei varsinaisesti Korkki-TV:lle kuulu, mutta sen verran täältäkin voidaan ottaa kantaa, että kyllä Suomi leopardeja voisi antaa, kunhan leijonat pidetään itsellämme. Helsingin Jokerit pyrkii palaamaan kotoisille jääkiekkoareenoille. Nyt vain ongelmana on se, että sopivaa areenaa tai sellaista areenaa, jossa Jokereille olisi tilaa, ei löydy. Tampereella on kuulemma aika hyvä jäähalli, vähän niin kuin vapautunut sopivaan käyttöön, joten miltä kuulostaisi Hakametsän harlekiinit?